Huomenta vaan kaikille, minun nimeni on Joonas Juso. Me ollaan Unduo ja tervetuloa jälleen Cupheadin pariin. Jälleen kerran tänne King Dicein ollaan menossa. King Dice! Pitkästä aikaa nyt mä kyllä haluan kaahtaa mun asearsenaali. Oliko tää... Joo, aika hyvää sen näin, että... Mä kyllä vaihtaa toisinpäin näin ihan kaiken paralta. Ääkö vaan, King Dice! Joo. Toisiksi viimeinen bossi, viimeksi jää vähän kesken. Siinä saat olla noppamestari tässä. Alright, ykkösellä on hyvä aloittaa. Randomi! Ai, et nää on muuten nää viskit. Aani koktailit. Koktailit. Joo, tämähän oli jotenkin haastava. Alright, koktaileilla lähdetään. Lähdetään. Kaatuu. Lähdetään. Kaatuu. Lähdetään. Ai. Mites sinä nyt on? Lähdetään. Noo! Ei! Sitä vie, en osaa tätä yhtään. Ei! Tän klassan miekki. No sit on nyt wow. Liian pieni tauko. Liian pieni... Liian pitkä tauko siis. Noo! No niin, jes. En mä tuu. Jätkä feilas niinku ihan täys. Joo. Näin sinne joskuskin jää. Liian pitkä tauko. Aina aivan voittaa. Nyt se on minusta kiinni. En vaikka kyllä ole kuin yks hella. Viking guys. Oi kolmonen! Saisinkohan mä jos kakkosen saan, niin saisinkohan sut henkin mut. Ei voi tietää. Kokeilla. Ei. Mikäs nyt on? Enpä tii. Kohtaan sen näin. Tää on se taikuri kuitenkin. Yes. Sehän se. Nice. Hyvin tehty. Oota, sä tekee yksinään kuitenkin pelannut läpi. No ei, sitä tiedä, jos vaikka päästäisikin läpi ensin yrittämällä. Niin, miksi sanoit monikossa, jos pääsis? Eikö sulla vähän enemmän? Kakkonen tai kolmonen? Oi, oi, nyt on kolme helaa! Ei mitään muistikuvaa, mikä tässä on. Se on se domino. Onko? Ei ollut. Ja samaan tien poveria läpi vaan. Ei! Virhe pieni tuli. Ai, tää kyllä käy jännäksi. Next one. Next one. Kolmonen. Liikunne. Ei, meni ahnehtin mun. Selvästikin. Ai. Aatapa antaa kasipallo. Oli sun helppo. Noin.
Okei! Kakkonen! Kakkonen! Miks ei ollu se koktailit homma on kyllä niin haastavaa mulle? Se on oikein niinku yks vaikeimmista kaikista. Nyt jos me saan kolmosen, niin... Oi, onneksi en lähtenyt yrittämään. Okei. Kolmosen jälkeen tulee. Näin. Kolmonen, kakkonen. Yes! Kakkonen tai kolmonen. Oh! Yes! Muistatko, sulla on... Nicely done. Vähänkö sydän hakkaa? Hyvä power. Ai. Pientä huijaa! Ai. Ei! Yes. Siitä. Yes! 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 Oi, oi, Mikalle bossille! Oi, hitto, kun sydän hakkaa! Mitä mehän odotettiin, että tästä olisi olevina tota, hakattu tätä siis tuo... Miten pitkään tässä meni? Valtaa 5 minuuttia. Joo, mutta sitä me odotettiin, että tässä olisi varmaan kuitenkin hakattu koko jakso. Hyvät ei katsojat, sit. Tämä voi olla hyvinkin meidän viimeinen Cuphead-video, niinku läpipelun video. Kyllä. Meillä on viimeinen bossi. Mitä? Enpä ollut siellä käynyt aikaisemmin. Hyvä. Totta, haluatko trofin ennen sitä? Minkäs se? Kävää sitä lentokonetta. Ei. Se, siis tässä saa trofin. Se on totta... Tulee vaihtoehto, niin... Jos otetaan vaihtoehto kyllä, niin saa trofin. Okei. Okay. Mutta siis voidaan kyllä samaan tien jatkaa tähän sitten, että... The devil, one hell of a time! Okei, otetaan trofi. En ymmärrä siis mikä, mutta... No, tässähän sinä näet sen kohta. Okei. Okay. Well, kattokas ketkä tuli, että... Pelkästään, että muuten kuin King Dicen saitte alas, niin mutta... Tää on myös sielu... Ääni liitytäänkö? Totta kai me liitytään. Totta kai, me mennään pirun puolelle! You're mine now, olette minun ja meillä on todellista mukavaa aikaa. Meillä on Cuphead ja Mugmani muuttunut paholaisen kätyreiksi. Miksi sulle tuli tämmöstä violetit vaatteet? Joo, se on aika jännä, että muuttu Cuphead. Mutta tota... Se oli siinä. Selling Out Trophy tuli Juusolle. Peli oli niin sanotusti tässä, että tää on toinen vaihtoehto, miten peli loppuu, että... Annamme. No niin, eli se oli siinä. Läpi peli. ensimmäisen kerran oli läpi nyt tässä. Että tota, tosta saa trofin, hyvät ihmiset. Ja voimme kuitenkin jatkaa samasta tallennuksesta, täysin samasta kohdasta, että King Dice ei onneksi tarvitse uudestaan vetää. Unitillä tehty peli. Very nice. Nice. Mutta nyt pelataan ihan niinku sillä oikealla tavalla läpi tämä, että tota, käydään piru itse hakkaamassa alas. Kyllä. Ei anneta sielujen. Well, you know me just like all the others, eh? I'll teach you for backing out the deal. How about ya? Right. Molemmin puolin tulee pikkupiruja. Okei. Okay. Enpä me muuta haluu kertoa. Kaikki tulee yllätyksen. Jees. Asia selvä. Oi, että me tarisen vieläkin King Dicesta. Tää lentää ylös ja alas. Ouch! Au! Molemmilla yksi helaa. Tää menee just eikä meitä. Ei! Se ei toimi mitään! Eli se tekee tommosen jutun siitä. Joo, siis tossa pitää osata hypätä oikeeseen aikaan. Ja keskellä. Niin. Siis joskus on nähnyt, että ihmiset niinku menee matalaksi ja ei osu, mutta ei toiminut minulla nyt. Now go.
Lava erillään. Ei! Aha, okei. Okay. Ei sieltä mun ohi, että sekin tulee sieltä. Ei ku hyppi! Ei! Mä luvattan asettumia, kun tuo sama mikä se on. No sillähän ne häviää, kun ottaa naamalle. No ei liian! Ei! Tuli just sen uskaltanut ottaa riski. Ja vaihtuu! Okei, okay, go. Yksi helaa. Ensimmäistä kertaa toisessa feississä. Aika hullu platformi. Ei! Niin nuo lähtis pyörimään. Vaihtui justis. Todellista! Joo, me vähän osaks ootteli, että me olisin käyttänyt ehkä seuraavassa feisissä, mutta me ajattelin, että hän sanot pelastaa. Joo. Ei, mennään! Paniikki. Melkein kolmanteen feissiin. Anyone who opposes me will be destroyed. Mutta eka feissi alkaa mennä hyvin. Joo. Mene! Meillähän yrittämään ilman sinne. Vaikka ois pieni mahdollisuus kahdella helalla, mutta ei. Siis ei! Mitä me ollaan näin huonoja? En tiedä. Yes! Alright. Nyt mä pääsin kentämään face kolmonen. Paska. Ei! Oh, joi. Ai! Se oli melkein. Se oli melkein. Tää Juuso. Vaihtuu. Varo. Ralli ja se siellä se ennustava, kun tuli se tuli. Paineet. Tässä on hyvä mennä tuohon niinku, sitten kun pystyy, niin naaman keskelle ja käyttää sitä ympyrää superia. Tuo pommi pitäis saa. Älä melli! Sinne pommi. Ja nyt sitten kun pystyt, niin sitä varo kirves. Just tuo. Justiin! Se räjähtää se koko... Yes, toinen vaihe. Räjähtää just tuossa kun hyppää, niin naama es. Tässä ei oikeastaan mistään musta tarvitse välittää. Sille, jos... Mä oon pystytty pitämään kuulensa. Siellä ei ollu parru. Ei, samoin kuin mie. Joo, ei. Lase tästä. Kyllä. Puhitamalla. Mit? Ai, siinä oli kirves tuli. Ei, kun me ei ollu... Ei, kun... Jos ei tuon, niin... Kun on X-paneli, kun jäi tuohon paikalle. Ei, me en hyväksy tuota, että yksi helaa tässä vaan. Aha, selvä. Anteeksi. Ei. Pelkurityylille kuulkaa retturi. No. Nyt tuleekin Akirolle. Vaihtuu! Ei! On tullut toiselta puolelta! Yes. Best so far. Best so far. Ei, me lähit! Yes. Ei! Onneksi olin minä, etkä sinä. Ne on paniikkeja. Yes.
Ei, väärä puoli! Miksi mä katsoin sitä, että se kyyne oli toisella puolella? Sain! Kolme hellaa minulla! Nyt! Ei! Kyllä minä sen parrytän. Sanoiko mitään, minä parrytän. Ja ei tyhmä Joonas! Es vaihtu! Vaihtu. Ei kuolin! Ei! Lenti yli! Mitä tää on nyt näin vaikee? Mie teen yhden pienen vaihoksen ja mie säästän sen tuohon. Kuolematon. Kyllä. Ei kai kuutunut! Parrysille mökölle. Vaihtu. 2 ja 2. Nyt on hyvät. Älä. Kuputa puut. Tossa se uraava pommi tai yrit. Joo. Keskityksy. Pelkä. Varo. Älä ole liian kaukana musta. Kättele vastaan super. Yes. Paitsi et nyt superilla sitten. Mulla ei oo, tai on, mutta me haluun säästää sen. Ei! Yes. Sinä et saanut parran. Ei! Yes. Varo. Hyvä. Varo. Sain. Yes. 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 Nyt se on läpi. Ja ohjaamet lattialle. Nyt on sitten se tauko. Se on siinä, hyvät ihmiset. Cuphead läpi. Se oli ensimmäinen tämmöinen. Walkthrough. Brothers have triumphed over the demon. Forcing him to finally give up. We shall accept your surrender, devil. Cuphead laughed. But we're not done yet. And with that, Cuphead and Magman destroyed all the soul contracts, releasing Inkwell Isle's residents from eternal servitude to the devil. Gosh, I can't wait to tell everybody, Cuphead said. The boys set off for home at the top speed. Come on, last one, there's a leaky cup, Magman teased as they ran. Ja siellä on ilmoittanut kaikille, että olette vapaita pirun veloista. Ja että ei enää häiritse heitä. Kaikki oli iloisia ja Cupheadille huutivat hip hooray! Ja siellä on kaikki pomot, mitä me tuolla voitettiin matkan varrella, paitsi tietenkin King Dash ja Piru itse. Ja promise to never wander into trouble again. Joonas lopettaa sen kasinalla käymisen. Ja he pitivät lupauksen, kunnes ensi kerralla tietenkin, mutta se on toinen tarina. The end! Huhhuh! Mitäs tota... Kerrohan Juuso miettii tätä Cupheadista. Soul Save Trophy vielä se. Eipä siinä tota... Kyllä tämä sydämen tykytyksiä osasi sitten tota... antaa! Joo, siis herran jumala tossa King Dicessa, että mulla tärisi kädet ja sydäntä jyskytti sen. Hei, mut ekalla yrittävän. Joo, se oli jännä, että ekalla meni. Se oli vähän niinku kalamarin kanssa. Se ei kyllä mennyt ekalla kalamariin, mutta se meni nopeasti. Yllättävän nopeasti, joo.
Siis no, verrattuna King Dice ja Kalamari, niin Kalamari on vaikeampi. Joo. Siis Kalamarissahan se viimeinen face on täysin tuuripeli. Joo, et oikeastaan. Siihen... Aika. Se olisi kyllä hullu tota... S-rännytettä hommata siitä. Niinpä. Cuphead on nyt tää ensimmäinen peli, minkä Uunoduo on vetänyt alusta loppuun läpi. Ja tämä oli nyt tässä. Kyllä. Että tota, ensi viikosta lähtien Cupheadin tilalla meillä on jotain muuta. Ei vielä tiedetä mitään, mutta sen näkee ensi viikolla sitten. Että tota, niin. Joka tapauksessa. Me ollaan Uunoduo, tämä oli Cuphead. Palaamme ehkä joskus pasifistien ja S-rankkien parissa tähän peliin. Joskus hamaa se niin tulee. Trofihunttaamista. Kyllä. Joka tapauksessa. Minun nimi on Joonas, minä kiitän. Minä olen Juuso. Minä kuittaan. Ja me näemme ensi kerralla jonkun toisen videopelin parissa. Hyvää yötä. Hei.